kaikki ihanat työkaverit. Että vaikka tekee töitä täältä tuhansien ja tuhansien kilometrien päästä, niin silti tuntuu, että puhalletaan yhteen hiileen. Meillä on ihan mahtavat esimiehet ja tuntuu, että koko ylempi johtokin on tosi lähellä. Tosi hyvä yhteishenki ja puhalletaan aina yhteen hiileen, kun tehdään jotain. Työkaverit, toimistokoirat. Sut hyväksytään just sellaisena kuin sä oot. Parasta täällä on myös kannustava ilmapiiri ja ihanat asiakkaat. Lemmikit työpaikalla. Kivat työkaverit. Tuntuu, että mun työpanosta arvostetaan ja että sillä mitä mä teen on jotain merkitystä oikeesti. Samanhenkistä porukkaa. Mielenkiintoiset työtehtävät. Mä pystyn yhdistämään intohimon ja työn. Täällä on tosi hyvä yhteishenki ja kaikki haluaa aina tehdä parhaansa. Työllä on merkitystä ja me kaikki tehdään paljon töitä edistääksemme eläinten hyvinvointia. Meillä on tosi vaihtelevia työtehtäviä ja esimerkiksi erilaisia projekteja. Ja tällä hetkellä me tehdään pieniä ja suuria tekoja lemmikkiystävällisemmän Suomen puolesta ja siinä on tosi kiva mukana.